Mä en tiedä. Mä en nyt sano videolla, kun sä laitoit sen suuhun. Hitaasti tulee kyllä. Mä en nyt sano sitä kun sä vedit sen niin. Karseen näköistä. Ja sitten et juo maitoa. Niin meillä ei oo muuta. Miltä tuntuu? Onko se tulista? Oh, nyt pitää kävellä. Ei jumala. Sait kokonaisen. Chatkiin on. No, mä näen. Ei kestä. Ei kestä, kattokaa nyt äijää tätä. Ei kestä Silja sun pää. Tulit kaverille tänne todistamaan, hei mä oon tässä hyvä. Nyt sä huomaat, ootko fiksu vai typerä? Typerä. Miks sä aina poraat, kun sä syöt Silja? Miks sä aina poraat? Naura nyt vähän. Miks sä aina poraat, kun sä syöt Silja? Miks sä aina poraat? Älä nyt itke, oo niin kuin mies, tanssi. Se helpottaa kyllä kipua. Toi reisin hierominen, mitä sä sillä teet? Napsutele sormiani, tunnet sen. Miks sä aina poraat, kun sä syöt Silja? Ei susta miestä kestämään, ei se mitään. Kyllä tästä Silillä selvitään. Tosimiehet vetää maitoa nyt. Ei ole. Moi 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 moi. Seuraava vartin kun kestät nyt siinä. Tuntuuko luissa ytimissä? Miks sä aina poraat, kun sä syöt Silja? Ei siis miehu selkeästi kestä. Kaiho tietää tästä vielä enemmän. Ja sä oot roudari. Jep. Tällä hetkellä on varmaan tuskaisin ihminen täällä. Sinä. Miks sä aina poraat, kun sä syöt Silja? Miks sä aina poraat? Miks sä aina Se on Jarkon pahin chilisyönti. Sä yrität Siljaa tilillä. Haetaanko Jarkko sulle jäätelö? Hei, yksi hapaneroperä vielä lisää. Kyllä tosi mies kestää.
sit enää jo niinku se auttais. Puhalla juo kaljaa, niin se varmasti auttais. Juo nyt vettä, mutta älä koskaan maitoa, vaikka kaakao on kovien poikien juoma. Jotain pitäisi kyllä sanoa. Sun pitää nyt sanoa fiiliksiä tähän. Ei saa. Kädet tärisee. Tai tuntuu sieltä aina. Naama tärisee. Kivistää vatta. Mikä se oli se chili nimeltään? Jigsaw. Jigsaw. Vedikö sen kokonaan? Ikävä kyllä. Mitä sä oikein söit? Sano, että maailma tulisi, en mä tiedä. Ei saakaan sitä näitä. Ja nyt oikeesti koen, että pikkusen tarvis vielä sinappia päällä. Oliko makkara vai kasvi? Se oli kokonaan. Kyllä. Joo, kyllä. Kai sä vedit siemenet ja kaikki? Joo. Niin, eli totta kai siemenet sisään aina. Joo. Kyllä, kuva. No, kai me lähdetään etsiä sulle jotain settiä. Meikö samalla hakee vettä sieltä kojulta niin kuin siinä videossa? Pikkusarvet tärisee, eniten. No, Kyösti kuvaa sitten sen oopperalaulu siellä kotona, kun se menee vessaan käymään. Ellei pidä joku junassa alkaa kuvailla. Me tehtiin biisi. Pääsit biisiin. Näkeekö se jostakin? Valta kuin 4 puhelimesta. Laitu se tuubi, niin näkee moni muut. Joo. Sillähän se rattaa. Joo. No Kyösti, mikä fiilis sulla? Eipäs mitään. Joo, lähdetään hakemaan jotain. Jarkko lopettaa näihin tunnelmiin, näihin tärinöihin.